Raportti. Perintöverosta luopuminen hyödyttäisi kaikkein varakkaimpia. Oho. Useinen taloustieteilijöiden mielestä perintövero on talouden kannalta tehokas, koska se ei kohdistu työhön tai yrittämiseen samalla tavalla kuin jotkin muut veromuodot. Hallituksen kaavailema perintö- ja lahjaverosta luopuminen ja sen korvaaminen niin kutsutulla Ruotsin mallilla tarkoittaisi pieniä perintöjä saavien verotuksen kiristymistä. Näin arvioidaan Kalvi Sorsa-säätiön tiistaina julkaisemassa raportissa. SDP, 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 no niin se on sanottu. Ja. Se on hyvä, kun joku joka on täysin kokoomuksen ääni, niin sitten on kaikkea se, aah, ei tässä ole on mitään ongelmaa. <laughs> Nämä on just sellaisia asioita, että kokoomuksen ääni, niin voi sanoa oikeita asioita, tehdä perusteltuja mielipiteitä, niin voi tehdä myös Kalevin Sorsa-säätiä, mutta jostain syystä se ei ole kuitenkaan mahdollista. Ei millään tavalla. Totta kai siellä on poliittinen ideologia taustalla, niin kuin joka ikisessä säätiössä ja Kyse on siinä, että miten sä luet ne argumentit, mitä on tehty. Että yksi tapa myös lukea niitä on sillä, että sä leikit, että tämä ei ole olemassa mikään SDPn äänitorvi, niin että sä arvioit ne raportin tehdyt argumentit omina argumentteina. Totta kai se lisää sit, niin sit ihan sitä lukutaitoa siinä, että se on hyvä tietää, että siellä on agenda niin siihen voi peilata, mutta sen voi myös unohtaa. Se voi tehdä molemmat asiat ja yhdistää ne tulkinnat sit siitä. Raportin perusteella perintöverosta luopuminen hyödyttäisi ennen muuta kaikkein varakkaimpia, joilla ei olisi tarvetta myydä perinnäksi saatua omaisuutta pitkään aikaan, ainakaan kokonaan. Hallitusohjelmassa todetaan hallituksen selvittävän, tulisiko nykyinen perintö- ja lahjavero korvata perityn omaisuuden luovutusvoiton verotuksella, kuten Ruotsissa. Se tarkoittaa sitä, että perinnön liit arvonnousuun liittyvä vero maksetaan vasta siinä vaiheessa, kun omaisuus realisoidaan. Raportin viesti on, että perintö- ja lahjaveron nykyiset ongelmat kannattaa ratkaista, eikä koko veroa poistaa, koska sille on perusteensa. Esimerkiksi taloudellisen yhteistyön ja kehityksen järjestö OECD suosittaa perintöverotusta, sillä se on sen mielestä talouden tehokkuuden ja tasa-arvon näkökulmasta hyvä veromuoto. Eli tämäkin on SDP. OECD. <tototaan> jos jos me puhutaan yleisesti ottaen, siis mikä on niin koko perintöveron funktio, niin käytännössä se on justiinsa. Kyllä, rajoittaa sitä varallisuutta, mitä kasautuu. Että se on taas niin kuin semmoista hallinnollista säätöä, että, niin kuin, että näille kasautuu liikaa varallisuutta, ei anneta sen kasautua. Sama on sit myös siinä, että joku yritys kasvaa liian isoksi, jälkeen markkinoida, ei anneta sen kasvaa. Ja tätä harjoittaa myös oikeistolaiset valtiot ympäri maailmaa. Et se on vaan semmoinen asia, että joskus jotkut asiat kasvaa, niin isoksi, että ne alkaa oikeasti horjuttaa sitä koko yhteiskuntaa. Eli se on se idea. Nyt se kysymys sitten on siinä, että miten ja kuinka paljon sitä perintöverotusta on. Perintövero tehokas. Tällä hetkellä, jos henkilö perii vaikkapa 100 000 euron arvoisen asunnon, hän maksaa perintöveron siitä 100 000 eurosta. Asunnon myöhemmästä myynnistä ei mene pääomatuloveroa, jos sen arvo ei nouse perinnön saamisen jälkeen. Nykylain mukaan perintövero lähisukulaisten välillä on siinä tapauksessa noin 9 prosenttia. Ruotsin mallissa perintöhetkellä ei makseta veroa, mutta jos perijä myy 100 000 eurolla perintönä saamansa asunnon, jonka edellinen omistaja on hankkinut vaikkapa 50 000 eurolla, joutuu periaan maksamaan runsaat 30 prosenttia pääomavero myynti- ja hankintahinnan erotuksesta, selventää raportin kirjoittanut veroasiantuntija ja Kalevi Sorsan säätiön toiminnanjohtaja Lauri Finer. Finer? Fineer. Mm. Pääomavero on 30 prosenttia 30 000 euron asti ja sen ylittävältä osuudelta 34 prosenttia. Useiden taloustieteilijöiden mielestä perintövero on talouden kannalta tehokas, koska se ei kohdista työhön tai yrittämiseen samalla tavalla kuin jotkin muut veromuodot. Lisäksi sen kautta voi hillitä tulo- ja varallisuuseroja. Täällä on mainittu hyvä SDP. Finnair on aiemmin toiminut muun muassa SDP-eduskuntaryhmän veropoliittisena asiantuntijana. Tilastojen mukaan jo nyt noin 60 prosenttia perinnöistä on Suomessa verovapaita, koska vero ei tarvitse maksaa alle 20 000 euron perinnöistä. Kyllä, Suomi vie kaikki perinnöt kaikilta, koska ne on kateellisia. Et näissäkin on siis se, että kun ne yritetään esittää vähän silleen, että joo, perintövero pitää ottaa kokonaan pois, koska onhan se väärin, että sä et saa siirtää varallisuutta tai asioita seuraavalle sukupolvelle. Mutta kysymys on ehkä siitä, kysymys on siitä, että perintövero voi olla vaikka 1 prosenttia tai 100 prosenttia, niin siinä on erilaisia vaihtoehtoja. Ja mä en usko, että kauhean moni kannattaa sitä, että perintövero on joku 100 prosenttia, että jos sä oot sille, tässä on sun vaarin vanha piippu, ja sitten tulee verottaja, ei vittu hei, että se voi antaa perintöä, toi piippu maksaa 50, mä tsekkasin tuolta kaupasta, mä, mä sä et saa antaa tätä, sä saa siirtää tämmöistä kasautu kasautuvaa varallisuutta jälkipolville. Että kyse, kyse on sitten siitä, että että miten isoja, järkyttäviä omaisuuksia sit siirretään. Ja sitähän se johtaa, ja se on johtanut, ja se on ollutkin se, mitä on tapahtunut, että niin jotkut isot omaisuudet vaan kasautuu tosi vahvasti tietyille suvuille, ja ne on voinut kasautua viime satoja vuosia. Ja sitten ne vaan niin jää sinne. Ja ne suvut tietenkin sitten kerää ihan hirveän määrän valtaa itselleen, poliittista valtaa itselleen, käyttää sitä varallisuutta. Että meillä voi siis olla niin sille laajemmin yhteiskunnassa erilaisia vallankäyttäjiä. Että me voidaan tehdä esimerkiksi poliittinen järjestelmä sillä, että meillä on vaikka diktaattori, mutta me voidaan tehdä poliittinen järjestelmä sillä, että meillä ei ole diktaattori, meillä on edustuksellinen demokratia, mutta meillä on käytännössä jonkunnäköisiä feudaalilordeja tyyliin, jotka on sillä vallankäytöllään niin paljon merkittävämpiä kuin joku yksittäiset vaikka ministerit tyylisesti. Et Valitettavasti se lahjakkuus ei periaatteessa välttämättä ole millään tavalla hyviä käyttämään sitä omaisuutta. No, tähän on puututtu jo aikoja sitten, tota, Suomessa just vaikka niin perheyritysten liitto ja kaikki, niin ne tekee, siis ne aiemmat, jotka on niitä perio perioita, niin ne luo vahvan kulttuurin, että meidän pitää kasvattaa jatkuvasti omaisuutta isommaksi kuin mitä me ollaan saatussa ja ne lähtee kouluttamaan hyvin aikaisessa vaiheessa niitä oppimaan omistamaan mitä se toki tarkoittaa käytännössä on se, että niillä on erikseen palkatut varainhoitajat, jotka oikeasti tekee sen työn, mutta kuitenkin niiden omistajien pitää ymmärtää, että mitä ne ylipäätänsä tekee, mitä se omaisuus on, tiettyjä tämmöisiä perusasioita ja niitä koulutetaan niille lapsesta lähtien ja tietenkin sitten siinä lisätään erilaisia semmoisia... Tota, lukkoja, että joku ei voi vaan sillä, että Aa, tässä on avaimet kaikkeen meidän omistukseen, ei mitä huvittaa ja sitten se lähtee sekoilemaan sen kaiken omaisuuden kanssa. Että nämä on ollut se, mitä on tehty sillä että se suvun omaisuus ei katoa. Ja se on ollut toimiva ratkaisu satoja vuosia tietyissä suvuissa. Tietenkin joiltakin suvuilta se on voinut kadota, mutta ei läheskään kaikilta. Ja suuremmassa mittakaavassa ei. Toki semmoinen peria voi sen oman omaisuutensa vaikka sekoilla, mutta sitten se tosiaan sekoilee vain se oma omaisuutensa, että sitten se muu suvun omaisuus on ihan koskematta siellä sitten. Mutta joo, se tarina, mitä tosiaan periasuvut peria niin selittää itselleen on se, että me ollaan omistamisen eksperttejä, me ollaan omaisuuden kasvattamisen eksperttejä, joka on vähän silleen, että omaisuus kasvaa aika väkisin että et, et, et sun pitää niinku ihan tarkoituksella tuhota se omaisuus, että sä voit tuhota se omaisuuden. Kun sulla on merkittävä iso määrä omaisuutta, niin se on jo hajautettua omaisuutta, ja sit se pysyy. Toki on ollut olemassa historiallisia tilanteita, missä se omaisuus on vähän väkisin niinku, siitä kaikesta hajautuksesta huolimatta onnistunut katoamaan, jos on ollut joku iso sota vaikkapa, ja, ja on tultu vaikka sinne, maahan ja vaan niin hyökkäävä valtaa, vaan ne sotilaat on takaparikoinut kaikkea omaisuutta ja heittänyt sitä Sveitsien pankkeihin ja kaikkea tällaista niin kuin ryöstänyt siis käytännössä sen omaisuuden. Niin tietenkin tämmöisiä tilanteita voi tapahtua. Toki nykyisessä globaalisessa maailmassa mä veikkaan, että se on oikeastaan aika paljon helpompaa sit siinäkin tilanteessa kyllä toimii, koska kaikki on digitaalista. Niin to toki jos sulla on ne kaikki sun taidekokoelmat siellä, niin sit se on ehkä vähän huonompi juttu. <laughs> Mutta tota, jot Aa, no, nyt ne hyökkää tänne. Ää, Ää, heitä, siirrä kaikki rahat Sveitsiin. Aa, okei, okay, ne olikin jo siellä. No, joo. Ja sitten tulee jotain sotilaat siellä. Me varastaa kaikki, mitä teillä on. Mistä teillä on omaisuus? Aa, no Sveitsin pankissa. no vittu. <coughs> Tai, mutta tietenkin on tämmöisiä tilanteita, että sitten on tapahtunut joku tämmöinen vallan tuhoutuminen ja sitten ne rahat on jossain, mutta sitten ne onkin joidenkin tota, vaikka iranilaisten rahoja tai joidenkin irakilaisten rahoja, joidenkin diktaattoriomaisten tai muuta. Ja sitten länsimaat silleen, että hei, mehän voidaan vaan takavarikoida teidän omaisuus. Niin että teillä on tuolla noissa pankeissa, mutta me voidaan sanoa niille pankeille, että vittu se jäädyttää se raha sinne ja me otetaan se. Ja sitten ne pankit on se, no en mä tiedä kai sitten näin. <coughs> Mutta yleisesti ottaen on, on vähän hankala yrittää perustella jotain nollaperintäveroa tai muuta, että et sitten yleensä nää, näissä ei olla kauhean avoimia, mitä sillä oikeasti tarkoittaa, se mitä sillä oikeasti tarkoitetaan vaan siis se, että ei oikeasti kiinnosta mikä yhteiskunnallinen hyvinvointi tai joku muu tämmöinen. Ei oikeasti kiinnosta se, että kuinka massiiviset määrät valtaa periytyy ihmisillä. Että vaan kiinnostaa se, että hei mäkin voisin joskus olla miljardööri. Mä haluan egoistisesti kaiken hyödyn itselläni. Mä en halua mitään perintöveroa tyylisesti.